niitä. Olisiko kiva ajaa näin tässä lumettässä? Mitä? Tekeekö ruisvaara tuolla nyt? Oletteko te käynyt katsomassa? Ei ne ole tullut, koska harlat on jo muuta. Niin. Se ikkuna pitää toisella päällä sitten suurata. Joo. Miksi sä ostit muuten uuden auto? Ei tää oo uusi. Tämähän on ollut kauan mulla. Niin. Yhtä kauan kuin teidän Amazonisuus. Eikö sä muista, kun me liattiin sun entinen auto? Joo, muistan. Se on jo kyllä romu, mutta ei sitä olisi tarvinnut liata. Se oli jo romu silloin kyllä. Aseet lasketaan 15. joulukuuta. Mm-hmm. Onko se pitänyt? Joo, aika hyvin. Ainoastaan näitä kuoleman partioita pelätään. Joo. Tarvitsä muuta kuin he... Kartonkia, joo. Tuommoista paperiliimaa ja erilaista teippiä. Mitä erilaista teippiä? Läpinäkyvää vai? Aha, tulee aamu. Moi. Vauhtia. Vauhtia jo. Onko se kello niin paljon? Ei loppu.